Tadaa! Se on kauratyyny. Kauratyyny on sellainen asia, mitä mä aina nuorempana ostin joululahjaksi mummolle ja äidille ja tädeille ja kaikille vähän vanhemmille naisille, joilla on niskasärkyjä. Mä en koskaan ole kokeillut itse kauratyynyä ja ajatellut, että mä tarvitsisin sitä mihinkään, eikä mulla todellakaan ole mitään niskasärkyjä. Mutta täytyy sanoa, että tälleen kerrostaloasujana, kun ei omista saunaa eikä olisi kylpyammetta, johon välillä pulahtaa lämmittelemään, niin kauratyyny on kyllä aivan mahtava. Kauratyyny on siis yksinkertaisesti tällainen kangaspussukka, jonka sisällä on kauraryynejä. Ja miksi juuri kauraryynejä? Siksi, että ne varaa lämpöä erinomaisesti. Mä sain tän vastikään lahjaksi ystävältä ja testasin sitä sen jälkeen, että hän oli tehnyt mulle kosmetologisen hoidon, jossa hän lämmitti kauratyynyä ja laittoi sen mun niskaan. Ja se oli aivan mahtavaa. Mä olen nyt muutamana kylmänä syysiltana tehnyt niin, että sen jälkeen kun uuni on ollut päällä, niin olen käyttänyt jälkilämmön niin, että heitän ton ketun sinne jälkilämpöön ja annan sen olla siellä semmoisen 20 tuntia, jonka jälkeen on laittanut tyynysten niskaan. Ja se tuntuu ai että niin hyvältä. Se on ihan mahtavaa, kun se lämmittää kokonaisvaltaisesti kylmän kropan. Eli sitten kun uunia ei enää tarvi, oot ehkä tehnyt ruokaa ja siellä on paljon ekstra lämpöä jäljellä. Kettu vaan kyytiin. Tää on muuten yhdellä kädellä aika vaikeeta. Kettu kyytiin ja sitten uunin lämpöön noin. Hups, häntä jäi ulos sinne. Ja sit pitää malttaa hetki odottaa ja sitten tyyny niskaan. Tuntuu niin hyvältä. Kokeilkaapa, jos kaipaatte ekstra lämpöä syksyn kyllä.